welcome to the first in an occasional series I'll be doing on this channel, cunningly titled The Q Sport Diaries. Now, since the bulk of the content I'll be doing on this channel is going to be focusing on dark topics and handled with dark humour, I also wanted to do something that was more along the lines of harmless fun. So I thought, why not do some videos that involve me standing around, playing with balls, and occasionally applying chalk to my tip. Unfortunately, content of that nature is strictly prohibited under YouTube's terms of service, so I've decided to document my return to competitive pool instead. After all, I did promise in my introduction video that there would be sport on this channel. And yes, before you at me, snooker and pool are real sports. Just because they're not the most strenuous, doesn't mean that they haven't seen their fair share of prime, physical specimens over the years. So, as I also mentioned in that video, I'm a lifelong Q Sport fan and participant. Starting at around the age of 3, I've won competitions in snooker and pool down the years, and played regular competitive tournaments all the way up to 2020, when... Good evening. The coronavirus is the biggest threat this country has faced for decades, and this country is not alone. All over the world we're seeing the devastating impact of this invisible killer. Yeah. So at that point, I wouldn't enter a competitive tournament again for 4 years, and considered myself pretty much retired. It wasn't until my wife unexpectedly got into snooker a year ago, and started taking me to snooker clubs in Helsinki, that the familiar old itch started to return. And having established that the itch in question wasn't my rapidly aging scrotum, I found an upcoming 9-ball tournament to enter. Or, to put it another way... Just when I thought I was out, they pulled me back in. In the end, that tournament didn't go so well. I lost 2 out of my 3 matches, finished joint 9th out of 24, and... apologies to any non-players watching who may not be familiar with the pool jargon and specialist terminology I'm about to use, I played like absolute dog shit. However, back in the UK, I started to get back into the swing of things during the spring, reaching 3 quarter-finals and a semi-final in both 8-ball and 9-ball, including one in which I used a cue I later discovered had a bent ferrule, and could have been put to better use as a banana. Which brings us on to the focus of today's video. It's the same Helsinki tournament I made my comeback at a year ago, and because I had a much better idea of what to expect this time around, I should have been feeling pretty confident. Unfortunately, I turned up on competition day, having not played any pool or snooker at all for 4 months. So my goal for the day was pretty simple. Could I improve on my 9th place finish from last time? And did I dare to dream that maybe, just maybe, I could go all the way? We joined my progress at the quarter-final stage, my first match of the day on the TV table. I'm 5-3 down in a race to 7, and it's a winner breaks format. I'm massively struggling to find the form I had earlier in the day, and, thanks to the many hours waiting around in between games, I'm tired, hungry, and full of Hartwell's gin long drink. In case you're not sure which player is which, I'm the one in the black beanie, black t-shirt, black trousers, and black snow boots. In my head, I think I was going for a Johnny Cash, Man in Black kind of vibe, but having reviewed the footage for this video, I now realise that I actually look more like a blackcurrant Dolly mixture. Anyway, here's frame 9.
En tiedä. Katsotaan. 7-8 molemmista pelin lopussa, joten kai se 8 on jo. Joo, me vaan tiskille sanoksi. Ne haluu noin käydä kuitenkin. Tää hävi. Pöytä 8. Käy itse asiassa pöytä 7. Niin loppuuko se 7 Loppu. Silloin Ravi, jos teet varmasti kaudattiin pois. Mitäs sun välitti? Semifinaalissa. Kiitos. Voisitko tehdä taas tehdä kun 4 partteritteen maulun? Joo, kyllä joo. Paikoissa pitäisi kyllä tehdä, mutta ei tää aina sitten joskus vaan. Tai kaivaa sen, ei pysty. Onneksi se? Joo. No niin, Miro on saanut oman ensimmäisen Cup-pelinsä päätökseen, voitti sen 7-3. Adelille ei ollut hirveästi näköjään sanottavaa siinä pelissä. Now, you've probably noticed that there's now commentary accompanying this match. Unfortunately for my English viewers, it's only available in Finnish, mainly due to this being a Finnish tournament in a Finnish club being organised by Finns in Finland. More unfortunately still, my Finnish is nowhere near good enough yet to be able to accurately translate what is being said. So instead, I will provide English subtitles according to what I like to think was being said. Ja nyt meillä on jäljellä ensimmäiseltä kappikierrokselta vielä tämän pelin lisäksi Rafa vastaan Puustisen Konsta, joka on tällä hetkellä Rafaelille 5-4. Eli meidän ensimmäinen semifinaalipari on Miro ja Robin. Siitä voi tulla ihan hauskaa.
Sillä lailla kyytiisi ja tasan 5. Tällä kertaa ei tosin kuultu tälle paikalle niin traditionaalista vamoa. Viereisellä pöydällä Rafu on hillillä 6-4. Eli miehellä on hyvä kiinnitys semipaikkaan. Anyway, yeah, I think you get the idea with that. Now, back to the serious business. Can I complete the turnaround and make my way into the semi-finals? Oikein hyvä säkitys takamaskista. Noniin. Rafu on voittanut oman pelinsä Konstaa vastaan 7-4. Ja olisiko tää nyt Rafun ensimmäinen semifinaali täällä? En muista enää. Ja Rafun seuraava vastus on tämän matsin voittaja. Kaikkea muuta kuin mukava seiska jää tästä kyllä Joonakselle, mutta katsotaan, mies on kyllä sen verran hyvä lyömään, että tiedän vaikka tekee tästä säkkiä ja päällä.
Noin. Se oli erinomainen siivu. Noin, Joonas Luonemaa ensimmäisenä hillillä. Ja nyt päästään sitten näkemään. Ensinnäkin pääseekö Nathan lyömään ollenkaan, ja jos pääsee, niin kuinka hyvin mies hanskaa tämän pienen paineen.
No niin, kohtuu selkeä pöytä tehtäväksi. Mutta mitäs hittoa siinä oikein tapahtui? Mies veti niin paljon osaa, että on nyt sitten täysin lirissä. Ja lähtee nyt sitten ratkaisemaan tätä pompulla. Joo, säkitys kyllä tulee. Päälle veto on sitten vähän kyseenalaisempi. Tästä on vaikeaa tehdä mitään hirveän efektiivistä. Pari kohtuullista safety-paikkaa tarjolla. Ensi kertaa kotiin. Kiitos. Kiitos. Moro. Neljäpalloa käsipallosta vielä ja ohi menee. Number one is the best one. They make breaks 60 plus. Yeah. If you want to join, it starts after every like 1 month or so. Se on vaikka sijaikoinen 21-2. Aivan. Okei. Menikö se metsi? En muista miten se meni, mutta Okei. Joo. ei se nyt ole niin. Ei se mun mielestä pelannut. Se on hirveästi voittanut. Skaboi tuolla. Sillä lailla hyvä säkityspaikkaa, jossa se merkkaa. Ja niin vaan vääntää Nathan itsensä kontraa Joonasta vastaan.
Noniin, pallo-aloituksesta säkkiin ja ykköselle päälle. Ja näyttäisi siltä, että tässä kun ei revi liikaa, tekee vaan ykkösen varmasti säkkiin, niin siinä on päälle kakkosella. Noin. No, olisi hyvin mielenkiintoista. Tässä olisi A-pään paikka. Menikäs? Tää taisi mennä juuri pikkusen liian pitkäksi. Tämä kuvakulma saattaa kertoa pikkusen paremmin. Ja kyllä sen näkee siitä, miten mies katsoo tätä paikkaa. Jaha, nyt lähdetään pienellä svervällä säkittään. Ei siellä päinkään, mutta sanoisin, että ihan kohtuullinen kivenhallinto tähän paikkaan. Pikkusen painetta lähtee Joonaksen säkittämään tästä, toisaalta ei siinä kyllä mitään muutakaan ole. Muuta kuin säkkiä päällä. Terveisiä Markukselle sinne 247 suuntaan. Mä kuulen sun selostuksesi oikein mainiosti tänne asti. Jaa, kuinka pilli tämä kutonen on? Se on kyllä paha mennä sanomaan, mutta sen verran suora se on, että Joonas pelaa siinä puhtaalla alusalla päällä. Ja nyt jos tämä seiskan tästä tekee, niin se on kyllä aika varma niitti tälle matsille. Koska 8 ja 9 on oikein mukavasti vaan odottamassa sitä, että ne käy tuuppimassa tästä säkkiin. Start the 10 ball tournaments as soon as we get downstairs finished. No niin, 2 viimeistä helppoa palloa. Rauhassa vaan eteenpäin, ei mitään kierteitä. Päätyvallista ihan pillisuorana. Jaha. Jaha, mies lähti sitten hakemaan toiselle puolelle päälle ja ihan hyvä se on näinkin. Ja tällaisella paikka semifinaali. Noin. Siihen loppuun Nathan Virkan turnaus tältä osalta. Sanoisin, että mies on pelannut erinomaisen hyvin tänään. No, turns out I couldn't. Right, I'm going to try this and it's not going to be easy. Good man. However, there were many positives to take from the tournament. Firstly, having got to the quarterfinals, I finished joint 5th out of 24 and thus achieved my pre-tournament goal of bettering my previous 9th out of 24. Secondly, the guy who I lost to in that quarterfinal went on to win the whole tournament, so no shame in being pipped at the post by him there. And finally, I played my absolute best in my second match against a player who I later learned from chatting to his son was a former Finnish champion and former playing partner of none other than 2001 World 9-Ball champion Mika Immonen. And not only did I beat him pretty damn convincingly. So definite reasons to be cheerful coming away from the event. I will be going back next weekend, and if any of my matches end up on the TV table, I will be documenting those in a future video. I'm also hoping to put together a trick shot compilation video in the coming weeks, so don't forget to like, subscribe and ring the bell if you'd like to see that. So that's it. I'll be back with new content as and when I have it, but in the meantime, feel free to peruse what I've already got on the channel.
And don't forget to like, subscribe, comment, share, ring the bell, tell all your mates, etc. I may be a relative novice to this YouTube stuff, but I'm already painfully aware that trying to get a channel off the ground is an absolute bastard. So any help you lot can give me would be much appreciated. You may be interested to know that I'm also on Instagram, and despite Elon Musk's best efforts, I'm still knocking around on the 4chan-esque hellscape formerly known as Twitter, and I shall put the links in the description. So, I shall sod off for now. Thank you very much for watching, and I'll hopefully see you all again very soon.